Joo, huomenta vaan, eli nyt tuossa hetkistä herättiin tuossa ja kello tulee vähän 3 kohta ja joo, aika se tuli, joo, 2:30 se tulee nyt ja mä sanoin vähän leipää ja mä sanoin, että tää juusto on erittäin hyvää. Kannattaa ihmeessä maistaa, on itse tykkään itse kyllä kuin. Et voi sanoa, että on kyllä tosi hyvää. Rasvaakaan ei ole kuin 32%, eli ei ole mikään niin rasvainen juusto. Eli Kuusamon paimenpoika. Kyllä on erittäin hyvää juustoa. Suosittelen maistamaan paimenpoikaa. Joo. Eilen meni ihan Joo, se eilen meni ihan mukavasti ja tuli kyllä pelailtua ja tommosta, eli katsotaan tästä sitten, jos tää nyt onnistuu. Noin. Sitten mä nostan näitä jalkoja pikkusen, näitä. Otetaan noin paksulla tiedät, niin nostetaan niitä pikkusen. Noin. Noin. Ja noin, nyt. Ne on nyt siinä. Sitten katsotaan tänne alas. Mitäs tää näyttää? Tullaan vähän tähän lähemmäksi. Näin. Nyt mä voin näyttää teille tosta kännykästä, minkälaista se Max, miltä näyttää Max Payne peli. Ja enkä laitetaan sillä, ettei ääniä kuulu, ettei sitten tuu mitään sanomista niistä äänistä. No niin. Nyt sitten katsotaan, minkälaista on Max Payne, kännykä Max Payne. Niin. No niin, tästä nyt sitten on tää Max Payne, eli tästä sitten haetaan tota Road game, ja otetaan tosta toi tämä. No niin. Tän näköinen tää peli sitten on. Eli tosta kun pyöräyttää, niin ukko liikkuu näin. Ja tosta se kattoo. Tossa on hidastennappi. Sitten jos sillä halutaan vaikka hypätä sivuun, noin se vetää tollain. Sitten jos sillä ottaa tollain, sitten jos painaa hidastennappia ja hypätään noin, niin se hyppii noin. Joo. Tässä on nyt tää. Otetaan se vielä se. Onks mun se Lord Gameissa se toinen versio? Yksi. No ei mennä kuittiin nyt ainakaan. No. No, tää on niin itse vaikea löytää se. Mistä mä nyt löydän sen? Noin. Tosta. Nyt. Tästä. No niin. Nyt mulla on oikea seivikiksi ja niin monta seiviä, että mä en muista mikä on oikea seivi. Tässä on nyt oikea peliseivi. Tän näköinen tää peli nyt sitten on, että tosta kun pyöräyttää, niin ukko liikkuu.
tosta kun laitetaan, niin se tähtäys liikkuu hienosti. Ja ei sitten kun muuta kuin Max Payneä pelailee. Pelailee, vaan tällainen peli oli Max Payne. Joo, semmonen on Max Payne ja se oli sitten siinä se peli. Noin. Semmonen. Eli siitä semmonen oli Max Payne ja näyttää aika upealta peliltä, kun sitä pääsee tossa taas vähän päästä pelaileen ja tällaista, niin näihin kuviin, näihin tunnelmiin hyvää. Sitten vaan pääsiäis, se olisi nyt sitten, ottakaas, se olisi sitten ensimmäinen pääsiäis, se olisi sitten ensimmäinen pääsiäis. Joo, ensimmäinen pääsiäispäivä sitten tässä, eli joo, eli kyllä, hyvää pääsiäistä, pääsiäispäivää vaan, ensimmäistä pääsiäispäivää kaikille ja Irmalle ja Ilmerille terveiset, jonnekin terveiset vaan lähtee tästä ja näille nipparisankareille samalla ja hyvää pääsiäispäivää vaan tästä, eli tästä aloitetaan tää sunnuntai. Ja muistakaa tänään sitten ne kellokkin siirtyy kesäaikaan. Näihin kuviin näihin tunnelmiin täältä tähän. Joo, niin vielä tähän loppuun. Meinasin unohtaa, että tolle Joonakselle terveiset ja jollekin. Ja sitten vielä tolle sille kun Jokkepapalle niin kun terveiset lähtee tästä loppuun vielä. Eli meinasin unohtaa noi terveisetkin. Joo, näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.